työssä. Lämminveristeryhmä, jossa matkana 2020 metriä, enintään 25 000 euroa tienanneille. Lähtökaksi ajetaan käsiohjelman mukaisena starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen on kiihdytys yksi Rantsi Tequilaa, mutta keskeltä kovaa neljää Ivory Donut ja Ivory Donut kärkeen kun kaare koittaa. 3.16 rataa ensimmäisenä. Sisälle 3.9 Angela Matter seuraavana eli viidentenä matkansa taittaa kaksi Jenny F. Boko menee neljänteen sisälle. Sitten 5 Myration tämän tuntumassa, takanaan 6 Lamar Vepe. Hänillä seuraavilla sijoilla tulevat puolestaan 8 Austin sekä 7 Alice E. Takasuoralla ollaan ensimmäisen kerran, niin johtaa Tuomas Korvenojan ajokki 4 Ivory Donut ja avauspuolikas sen tahtiin aikaan 12.4. 1 Rance Tequila, Ari Moilanen seuraa. 9 Angela Matter, Antti Teivainen sisällä kolmantena. 3.7 Arto Laaksonen vetää toista rataa. 4 sisällä 2 Jenny F. Boko ja Seppo Markkula. Toista rataa toisena 5 Myration ja Olli Koivunen. 3 ulkona 6 Lamar Vepe, Santtu Raitala. 4 ulkona 8 Austin, Jukka Torvinen. Ja sisärataa pitkin viidentenä päättää porukan 7 Alice E. ja Riku Salminen. Illan toisessa koitoksessa Black Horsen nimikko lähdössä koittaa etu suora. 4 Ivory Donut saa nyt aivarinnalleen numeron 3 Chase. Kierroksen tempo se on 15.0. Johtavaa seuraa 1 Rance Tequila. Toinen ulkona 5 Myration. Kolmas pari on 9 Angela Matter ja 6 Lamar Vepe. Neljäs pari 2 Jenny F. Boko, 8 Austin ja sisällä viidentenä 7 Alice E. Tälle kaaren matkaa maaliin hieman reilut 800 metriä. Tilanne ennallaan 4 Ivory Donut johtaa 3 Chase sen ulkopuolella. 1 Rance Tequila johtavan kannassa. 5 Myration toisessa ulkona. Kolmannessa ulkona 6 Lamar Vepe kärkkyy ja nousee kiriin kolmannelle. Perään 8 Austin. Takasuoralla täyttyy kolmas väliaika. Se on 17.1. Kolmas sisällä 9 Angela Matter. Taustalla noussut toiselle 7 Alice E. Ja hänellä sisärataa 2 Jenny F. Boko. Nyt on 3 Chase tippunut ja tippuja väsyykin kunnolla siitä johtavan ulkopuolelta taakse jää 5 Myration. Pääsee nyt pussista pois, mutta menetti siinä metriä jää kärjessä jatkaa 4 Ivory Donut. Takaa saa tilaa 1 Rance Tequila, kolmanneksi kohonnut 6 Lamar Vepe. Sitten ulkoa parantelee 8 Austin ja 7 Alice E, mutta kärki erottuu 4 Ivory Donut. Johtaa rinnalla haastaa 1 Rance Tequila, Lamar Vepe kolmantena kun tullaan loppusuoralle. Edelleen jaksaa kärjessä 4 Ivory Donut. Takana liftannut 1 Rance Tequila haastaa Ivory Donut. Rance Tequila on sen ulkopuolella aika tasa tahtia tullaan, mutta keulasta voittoon 4 Ivory Donut. Viimeiset 500 metriä aikaa 15.0, 10 minuuttia aikaa lähdön 3 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 4 Ivory Donut, Tuomas Korona ja ajalla 15.5.
Black Horsein nimikkolehden voittoa johtopaikalta 4 Ivory Donut, Oy Trot AB ja Jyrki Seppä. Omistavat Laura Holopainen hoitaa Tuomas Korvinen ja ohjastaja sekä valmentaja Oy Trot AB ja Herttuala Oy ovat kasvattaneet. Voitto tulos 15-5. Ivory Donut nappaa tässä uran viidennen voittonsa. Onnittelut. Ivory Donut ja Tuomas Korvenoja. Tuomas, mun on pakko kysyä sun tuosta lopun ajamisesta, että sä ainakin rehellisesti annoit kilpakumppanillekin mahdollisuuden ja irrotit otteen siitä porukasta. No joo, tämähän on ehkä yllätti vähän tänään sen lähtönopeus, mutta tälle ei ole hirveitä pätkää ja mä ajattelin, pitää yrittää ajaa se tasasta kovaa, niin kuin lähes täyttä koko ajan, niin tokan puolikkaan saa vähän huvilata, mutta tämä sitten hirveen rehti tämä on kyllä, ja tänään se piti kyllä hyvin pintansa. No lopussa nähtiin sitten upea matsi, kun Ranstekillä tuli siihen ihan teidän rinnalle, mutta oliko sulla miten varmaoloinen olo kyydissä? No ei se ihan tuossa loppusuoran alussa ollut vielä, mutta 100 metrin maaliin, kun näki, että tämä niinku pitää sen, niinku sen eron, että se ei sitten hirveästi hiipunut, ja akunhevon ei sitten hirveästi edennyt, että kyllä se alkoi tuntua sillä tavalla, että tämä kääntyy ehkä meidän eduksi vielä. Tuomas, mitä hevosta sä olit lämmittämässä tuossa ennen raveja? Anteeksi, mitä? Mitä hevosta olit lämmittämässä ennen raveja? Mitä hevosta? Tätä hevosta lämmitin ennen raveja. Et ole vielä muita lämmittänyt kuin tämä? Ivory Susanna olen lämmittänyt kyllä ennen tätä lähtöä. Se näytti ihan mielettömän hyvältä. Tuntuuko se sille kärryiltä? No se oli aika innoissaan tänä paineessa. Tuntui lämmityksi hyvältä, mutta miten sitten realisoituu kilpailu, se nähdään kohta. Tuomas, tämä vuosi, ei tarvitse olla mikään uuden vuoden lupaus, mutta onko jotain sellaista asiaa, mitä odotat tai toivot tältä vuodelta? No, yritetään tänä vuonna pitää lomaa, katsotaan. Viime vuonna mä en ehtinyt. Lämpimät onnittelut, Ivory Donut ja Tuomas Korvenoja. Tulojärjestys oli 4 Ivory Donut, 1 Rans Tequila, 6 Lamar VP, 4-1-6. Tutotulokset lähtö 2, 4 Ivory Donut.